Mikä on nykyinen tilanne? Onko se vähän rauhoittunut? Et välillä taas Ei. kuulee, niin kuin, että siellä tänään tapahtuu kaikkea. Tänään just kun mä olin tulossa tänne ja mä heräsin ja katsoin Instagramista, niin sitten näin sellaisen videon, jossa terroristit olivat asettaneet sellaisen rakettikoneen, josta se ampuu automaattisesti raketteja ihmisten päälle. Niin kuin eletään, ollaan vuonna 2021, niin edelleen tapahtuu sellaisia asioita, mitkä tapahtuu joskus maailmansodissa. Tuo on tosi eli ikävä. Ei mennyt yhtään parempaan suuntaan. Ja sitten mä puhuin just viime kerralla Zahra Karimin kanssa, niin sanottiin, se kertoi, että yritetään jatkuvasti saada sille ihmiset sopuun ja tehdä erilaisia sopimuksia, mut mikään ei näytä niinku auttavan niinku käytännön tasolla, että normi-ihmiset sit kuitenkin kärsii kaikista eniten tässä. Se ehkä johtuu siitä, että naapurimaat ja valtapolitiikka niin kuin siitä on, Afganistanista on tullut tavallaan sellainen heidän leikkikenttä, että siellä on kaikki niin kuin NATO-maat ja Yhdysvaltojen armeija ja kaikki, mutta silti niin kuin terroristijärjestö nimeltään Talibanit niin voittaa. Vieläkin operoi siellä. Joo, mitä tässä on tapahtunut, että näin kauan niin, kuitenkin niin on käyty sitä. Se on vaan silleen, että sota, tämä on tosi ikävää sanoa, olen katsonut dokumentteja ja kaikkea, niin mä oon huomannut, että sota on kannattavaa niin kauan kuin joku hyötyy siitä, niin kauan kuin se on, tiedätkö, ihmiset ei tee bisnestä, mikä ei tuota rahaa, niin kauan kuin siitä hyötyy joku. Niin siihen liittyen mä voisin sanoa sen, että me just puhuttiin pari päivää sitten yhden kaverin kanssa siitä, että tällaiset asiat, jotka kuluttaa paljon rahaa ja tuottaa paljon rahaa, ei lopu koskaan. Mm-hmm. Tai niin kuin toivomme niiden loppuvan, mutta ne ei lopu. Mm-hmm. Mä oon Lennoneissa. Mm-hmm. Se on CMin, eli presidentti Martti Ahtisaaren perustama konfliktinratkaisujärjestö. Yeah. Niin mä oon siinä nuorissa. Ja meillä oli viikko sitten semmoinen kouluvierailu, semmoinen virtuaalikouluvierailu, jossa kerrottiin rauhan prosessista oppilaille ja että miten sodat syntyy ja erilaisia sotia ja näin. Niin puhuttiin siitä, että kuinka paljon menee rahaa yhteen rauhanneuvotteluun. Se on niin kuin yksi rauhanneuvotteluprosessi vie 40 000 euroa. Mm. Ja sotiin menee päivittäin, eli nyt tänä päivänä menee sotiin 4 miljardia. Mm. Eli 4 miljardia per päivä. Niin se on, siinä on valtava ero. Mm. Ja miksi ihmiset, niin kuin, tai jotkut ihmiset valitsevat sen 4 miljardin siihen sotimiseen, niin se johtuu siitä, että se tuo takaisin paljon enemmän. Joo. Ja sitä hän ei ketään edes tiedä tarkkaan lukua, niin, että paljon niin, siitä niin, saa. Niin. Siinä on asekauppa ja sitten siinä on erilaisia. Et sotatilanteessa hän periaatteessa niin kuin joku leivän voi myydä tosi kalliilla, kun ei ole leipää enää niin, kaupassa. Joo. Niin sitten siellä on joku 5 leipää ja sitten sulla on jotain 500 ihmistä, jotka haluaa ne 5 leipää. Mm, niin sitten sä voit myydä sen paljon kalliimpana. Toi on tosi niinku surullista, että et me sallitaan, ihmiset sallii tällaisia asioita. Mä en tiedä, tää on niinku kautta aikojen aina jossain päin maailmaa soditaan, että mä en ymmärrä. Mä ymmärrän niitä ihmisiä, jotka pystyis niinku pistää asiat, tietsä, niinku hoitaa nämä asiat, että miten ne nukkuu, tietsä, sä tiedät, että niinku ihmisiä, joita sä et tunne, kuolee tuolla, niiden perheisiin niin kuin tapahtuu kauheita asioita ja sitten sä vaan revit niin kuin rahat siitä. Niin.